Saako näitä käyttää edes enää? Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousi Ammunta kanavan pariin. Tässä on uusi vuosi alkanut ja uudet kujeet ja tosiaan on ollut jonkun aikaa vähän tämmöistä pientä taukoa. Tässä on ollut hirviä määrä hommaa nyt tuolla arkielämän puolella, mutta ei hätää, kanava ei ole kuollut ja tässä on vaan kerätty pikkasen lisää voimia ja suunniteltu uusia projekteja ja vähän edistetty vielä vanhoja, mitkä on tässä nyt roikkunut jo jonkun aikaa, kuten esimerkiksi tämä video näistä kumipampien ampumisista tuolla Etelä-Suomessa, niin se kolmas ja viimeinen osa puuttuu. Mutta ajattelin, että teen senkin tässä sivussa, nyt kun aikaa on ja nämä tiedostot jälleen kerran löysin tuolta miljoonan teratavun tiedostoviidakosta. Myös tämä leikkurikärki-video on tulossa, joka on fanin pyynnöstä ollut tässä suunnitteilla jo jonkun aikaa. Ja itse asiassa hieman kuvauskalustoakin on päivitellyt tuossa pikkasen juurikin tätä videota varten, koska se vaatii aika paljon semmoista hidastekuvaa, kohdekuvaa ja siihen tarvitaan vähän erilaista kalustoa, niin nyt pystyy sitten tekemään siitäkin hieman fiksumpaa videota. Ja tosiaan kaikista näistä hommista ja arkielämäjutuista ja muista, mitä tässä kaikkea on tapahtunut, niin niistä enemmän sitten vuoden ensimmäisellä Jousivlogi-videolla, joka on myöskin se tulossa sitten tämän leikkurikärki-videon jälkeen. Mutta ennen kuin höpötellään taas tässä 10 minuuttia, niin eiköhän mennä tuonne arvonnan puolelle, koska kyseessä on kumminkin tilaaja-arvonnan voittajan arpomiseen tarkoitettu video. Eli jälleen kerran on tullut aika suorittaa palkinnon arvonta käyttäen vanhaa kunnon Googlen RNG-generaattoria. RNG-generaattorin toimintahan on selitetty jo useammalla eri videolla, mutta kerrataan se näin vielä kertakiellon päälle niin sanotusti. RNG-generaattori on tämmönen Googlen tarjoama ohjelma ja tähän syötetään miniminumero ja maksiminumero ja painetaan luonnappia ja generaattori sitten kehittää numeron näiden kahden numerosarjan väliltä ihan randomilla. Ja miniminumeronahan me käytetään yhtä, koska meillä on 15 osallistujaa arvontavideon kommenttikentässä ja nämä on siinä järjestyksessä, kun kommenttikenttään on kommentit ilmestynyt. Elikkä pienimpänä numerona käytetään ykköstä ja suurimpana numerona käytetään 15. Ja tähän kenttään laitetaan numero 15, jonka jälkeen tästä listasta sitten jollekin ihmiselle niin sanotusti nalli napsahtaa ja arvontapalkinnon voittaja selviää. Eli nyt painetaan luo-nappia ja katsotaan, että ketä Onnetar suosii tällä kertaa. 3. Voittaja on Jahtisaapikas. Onneksi olkoon. No niin, sieltähän se voittaja vihdoin ja viimein löytyi, eli RNG-generaattori Googlelta oli sitä mieltä, että Jahtisaapikas on tämän arvontapalkinnon voittaja. Tosiaan erittäin paljon onnea sinne Jahtisaapikkaan puolelle. Laittele yhteystietoja tulemaan tuonne jousiammuntakanava@gmail.com. sähköpostiosoitteeseen, niin pistetään sinulle sitten pakettia tulemaan, niin pääset virittelemään jousia uusilla työkaluilla. Tässä nyt ei oikeastaan sen kummempia ole tässä videossa, että mitä nyt on kestänyt pari kuukautta tämän tekemisessä, mutta tosiaan valotan näitä asioita sitten vähän enemmän siinä uudessa Jousi-vlogissa. Mutta Eiköhän tämä video aika lailla ala olla taputeltu tähän näin, eli perinteiseen tapaan kiitoksia, kun olette jaksanut katsoa videon loppuun asti, jos olette jaksanut loppuun asti katsoa, ja mehän nähdään seuraavalla videolla. Se on morjesta!